Herranjestas, onko täällä muitakin myöhässä? Valtiopäivät avataan justiinsa. Mennäänpä kiireesti nyt. Tiedän vaikka sulkevatkin ja samoin tein. Te siinä. Niin, juuri te. Tuijotatte tätä valtaistuinta. Katsokaa siis. Keisarin vallan symboli. Keisari Aleksanteri II. Te mietitte, minkälaista keisarin valta on. Venäjällä keisari vapauttaa maaorjat. Suomelle keisari antaa valtiopäivät. Keisari tekee uudistuksia. Ja keisari tekee niin, koska keisari päättää tehdä niin. Ymmärrättekö te? Keisari päättää myös kukistaa Puolan kapinan. Suomessa keisari harkitsee sotatilan julistamista, mutta sen sijaan keisari päättää pitää sotilasparaatin. Joko ymmärrätte keisarin vallan olemuksen? Ihailkaa siis keisarin valtaistuinta. Menkää sitten ja muistakaa olla kuuliainen alamainen. Jaha, päivää. Tämä on teistä varmasti hyvin jännittävää. Keisari Suomessa. Ei se mitään. Kaikki täällä jännittävät. Paitsi minä. Miksi jännittäisin? Olen tuntenut keisarin 17-vuotiaasta asti. Ja sallimus on antanut minulle korkean aseman. Miksikö? No, koska minulla on kykyä käyttää sitä. Tiedän, mihin pystyn. Eli mihin tahansa. Mutta miten saada muut, vähemmän kehittyneet yksilöt toimimaan oman etunsa mukaisesti? Se vaatii työtä. Se vaatii orpokoteja, kouluja ja sairaaloita. Ehkäpä jopa uuden diakonissa laitoksen. Mutta juuri nyt se vaatii, että kaikki, te mukaan lukien, ette aiheuta mitään kiusallista skandaalia. Ah, mon ami. Vive l'amour. Arvaan sen, ettei tämä Erkki tajua sanaakaan. Ei meillä Virolahdella ranskaa ymmärrä kuin laivakissat. Joko keisari mainitsi suomen kielen aseman virkakielenä? Mitä? Eikö? Minä sitä keisarilta anoin, niin pitäähän sen olla jo avajaispuheessa. Suomi virkakieleksi. Minä se ainakin puhun suomea. Ja niin pitkään ja kovaa, että asia menee perille. Kappas, Mäkipeskan Augusti, talonpoikien puheenjohtaja. Haistakaa. Tunnetteko hajun? No, se on palanen ruudin haju, sotaa lietsovan ihmispedon haju. Se leijuu koko Euroopan yllä. Niin monta kertaa on meidän poikamme viety vieraille rintamille.
Niin monta isänmaalle armasta nuorukaista on haudattu kauas kotimaastaan. Niin kauan on kärsitty vilua ja nälkää Balkanin vuorilla taistellessa. Mutta ei enää. Tästä lähin me suomalaiset pidämme oman päämme kylmänä emmekä vaadi itsellemme liikoja. Ja meillä on edessämme hyvä aika. Unohtakaa Puolan tie. Kansa kapinoi ja Venäjän armeija marssi kaduille. Sitä kättä, joka ruokkii, ei pidä purra tai on itse peto ja kadotukseen käypä. Pitäkää tämä mielessänne. Shh, kuunnelkaa. Se on Venäjän keisari, joka puhuu. Meille suomalaisille. Jos me saamme itse Venäjän keisarin Aleksanteri II avaamaan meille valtiopäivät, ja minä, Johan Wilhelm Snellman, saan omin käsin kirjoittaa keisarin puheen, niin maanmieheni, minä kysyn teiltä, mihin me emme pystyisi? Me, suomalaiset, kansakuntien kuopus, saamme vihdoin nousta kulttuurin ja sivistyksen Olymposvuorelle. Mitä? Ettekö usko? Minä uskon suomalaisten sivistyttämiseen. Pah, minä leivon säkenöivän salonkikeskustelijan vaikka Sven Dyfasta. Sanokaa minun sanoneen.